kun me ollaan reissussa, meillä on kolme asiaa, mitä me tehdään. Tällä kertaa me ollaan tekemässä niitä Varsovassa. Yksi. Me käydään ostamassa tuliaiseksi joku sellainen ihanan kamalan hirveä jääkaappimagneetti. Kaksi. Käydään etsimässä kaupungin paras hampurilainen. Ja tietysti yritetään löytää muutakin hintalaatuista, jotain hyvää sapuskaa. Käydään tietysti tutustumassa johonkin paikalliseen heavy-mestaan. Umaga! Atenas! Come on! Come on!